tutkimassa viimeaikaista erittäin järjestäytyneiden pankkiryöstäjien sarjaa. Tehtäväsi olisi selvittää, ketkä ovat näiden pankkiryöstäjien takana ja mihin ne tarvitsevat niin suurta rahamäärää. Tietojen luovutus tapahtuu huoneessa numero 327. Sun pitää omaa itsesi huoneeseen 326 ja saada se tiedosto käsiksi. Ne on kaikki yhtä. Ja tämä sama organisaatio tekee terroristi-iskuja ympäri maailmaa, tunneten erityisesti puhtaan veden jakeluun ja säilytykseen liittyviin sijainteihin. Ilmastonmuutos, nälänhätä, juomaveden puute. Me lähestymme maailman loppua, jos emme tee jotain. Mutta minä otin ohjat omiin käsiin. Todennäköisyys onnistumiselle on aika helvetin pieni.